Elikkä aivan mahtavaa päivää kaikille, se on Finn Arskats täällä. Ja nyt me ajattelin testata kaikki nämä energiajuomat, mitä HubSmob lähetti. Elikkä ensimmäisenä oli tää Assault, koska tää näyttää meikästä kaikista parhaimmalta tämmöseltä monsterin tämmöseltä tölkiltä. Tää oli kaikista siistein designi. Elikkä designiksi meikä voisi antaa siis ihan 5/5, koska tässä on tämmöstä tosi mustaa ja punaista, että ne on kaikki kummakin niinku meikän lempivärit. Ja tää on siis erittäin hieno tää tölkki, että kattokaa nyt tätä raikas ravitseva Monster Energy. Ja nyt me avataan tää. Mie en vielä tätä haista, koska mie käännän lasiin. Otan lasillisen tätä ekaksi. Ja tää on tämmöstä, jos tätä läheltä kattoo, niin tää on tämmöstä punaa mustaa. Mutta jos kaukaa kattoo niinku tosta kamerasta, niin tää on mustaa. Ja haju. Haju on ehkä semmonen vähän niinku, no en tiiä, semmonen niinku kirsikkainen. Että tää kumminkin tuoksuu aika raikkaalta ja huomaa heti tästä hajusta, että tää on ihan selvästi Monster Energy, että monsterit aina haisee tämmöselle samalle raikkaalle. Ja nyt lähdetään sitten testailemaan. Siis tää on erittäin hyvää. Mutta mie en oikein saa selville, että niinku, miltä tää niinku maistuu. Tää maistuu joltakin, mutta mie en oikeastaan niinku tiiä. Mie en oo ennen maistanut tämmön kuin sitä energiajuomaa. Kun ei tiedä yhtään, että mistä tää on niinku tehtykään, koska nää on kaikki Espanja tai jotakin tää teksti, että mie en yhtään tiiä. Mutta erittäin hyvää on. Tää energia jopa, vaikka tää lämmintä onkin. Mutta kiitos HubSmobille, kun lähetti nuo energiajuomat meikälle. Ja käykää tilaamassa edelleen HubSmobin kanava. Ja jos tykkäsitte tästä arvostelusta, tykätkää tästä, niin 2 muuta arvostelua tulee noista energiajuomista vielä. Ja jos haluatte lähettää meikälle fanipostia, niin te saatte osoitteita nuo YouTuben yksityisviestin tai siis Skypen kautta, niin lähettäkää sillä viestiä, niin ihmeessä sanon teille tuon mun osoitteet nuo, että jos haluatte lähettää. Ja mulla ei tällä kertaa enempää, että käykää vielä tilaamassa HubSmobin kanavaa, jos ette ole tilannut. Ja Finn Arskats kiittää ja kuittaa, se on morjens!